Humble Bundle on toukokuussa 2010 aloitettu idea, jonka tarkoituksena on promota pienempiä pelifirmoja ja heidän pelejään. Humble Bundle toimii maksat mitä jaksat -periaatteella, eli ostaja saa maksaa liudasta pelejä vaikka 1 sentin halutessaan. Ensimmäinen Humble Bundle nettosi 1,2 miljoonaa dollaria, josta 31% meni suoraan hyväntekeväisyyteen. Kaikkiaan 5 mukana ollutta pelifirmaa saivat jokainen keskimääräiseltä 16 000 dollaria. Nyt meneillään oleva Humble Bundle on sarjassaan 7. ja kantaa nimeä Humble Introversion Bundle, eikä varmasti tule yllätyksenä kenellekään, jos sanon syyn olevan se, että tällä kertaa promotaan Introversion Software-firmaa, joka on tehnyt kaikkiaan 4 peliä ja 2 tekniikkademoa. Tässä videosarjassa käyn läpi kaikki Introversionin pelit aikajärjestyksessä. Ensimmäisenä pelinä on vuonna 2001 julkaistu hakkerointisimulaatio Uplink. Uplinkissa pelaaja rekrytoidaan Uplink-nimisen firmaan, jossa sinun tarkoituksena on tehdä työtehtäviä maailman suurimmille yrityksille. Tehtävien skaala on monialainen ja lähtee liikkeelle helpoista dataryöstö- ja datasabotaasitehtävistä. Hieman pidemmälle päästyä tehtäväkirja suurenee koko ajan. Tulet olemaan mukana rahanpesussa, todisteiden hävittämisessä, viattomien ihmisten lavastamisessa, niin kuin kokonaisten tietoverkostojen tuhoamisessakin. Ihan niin kuin kaikissa muissakin peleissä, aloitat tyhjästä, joten sinun täytyy kerätä kokemusta, uusia laitteita ja ohjelmistoja, päästäksesi tarpeeksi arvokkaaseen asemaan, jotta juuri sinut palkattaisiin kyseiseen tehtävään. Sinua ei tietenkään rajoita pelkästään orjana olemiseen, vaan voit myös toimia tietyissä tilanteissa yksinkin. Voit hakkeroida täysin vieraan ihmisen pankkitilille ja siirtää koko hänen omaisuutensa omalle tililläsi. Voit spekuloida pelin täysin virtualisoitua osakemarkkinaa ja jopa vaikuttaa sen etenemiseen. Voit jopa hakkeroitua viralliseen rikollistietokantaan ja määrätä kenet tahansa vangittavaksi välittömästi. Uplink-pelin alku lähtee mukavasti liikkeelle opastuskierroksen avustuksella. Tämän mukana opit ostamaan tarpeellisen laitteiston tehtävää varten, tekemään yksinkertaisen crackeroinnin, kopioimaan tiedosta ja koodeserveriltä ja palauttamaan tehtävä työnantajalle. Ensimmäinen niin sanottu tutorial mission ei vie 20-30 minuuttia kauempaa ja antaa jatkaa lisäinformaation voimin opastuskierrosta. Tämän jälkeen sinut onkin sertifioitu Uplink-agentiksi, jolloin pääset katsomaan tällä hetkellä avoinna olevia työilmoituksia, apusivuja ja uusia laitteistoja sekä ohjelmistoja. Tutorialin toinen ja kolmas osa ovat enemmänkin pelin sisältöön perehdyttämistä sekä opastamista, mistä apua pystyy saamaan, jos ja kun sitä tulet tarvitsemaan. Joten peli jättää sinut oman onnesi nojaan melko nopeasti. Kun pääset alusta irti ja alat tekemään pelin ensimmäisiä tehtäviä, on meno melko suoraviivaista ja ehkä jopa ensimmäisen tunnin verran melko tylsää. Mutta kun tehtävät vaikenevat ja huomaat tekojesi vaikutuksen uutisten kautta, alkaa peli käymään erittäin mielenkiintoiseksi. Tehtävistä tulee enemmän arvoituksellisia ja peli muuttuukin niin, että sitä voisi ehkä jopa luonnehtia arvoituksen ratkonnaksi. Aina kun tulee uuden tyyppien tehtävä, et tiedä miten se loppujen lopuksi ratkaistaan. Osaat hyvän tutoriaalin ja alun helppouden sekä yksinkertaisuuden takia päästä tehtävässä koko ajan eteenpäin, mutta missään nimessä eivät vaikeimmat tehtävät tule olemaan läpihuutojuttuja. Pelin edetessä ja tehtävien vaikeutuessa tulet törmäämään laajaan liutaan ongelmia. Koodeservereillä tulee olemaan kovemmat tietoturvat sekä paremmat tietoturva-ammattilaiset. Nämä vaikeuttavat tehtävisi jatkuvasti. Sinut loppuu aika nopeammin, sekä sinun täytyy käyttää koko ajan radikaalimpia menetelmiä pysyäksesi heidän paikannuslaitteiston ulottumattomissa. Joten ohjelmistojen ja laitteiston päivittäminen tulee olemaan ensiarvoisen tärkeää, jos haluat pysyä Uplink-agenttina. Peli on suurimmaksi osaksi niin sanottu permadeath-menetelmää, eli jos sinut saadaan kerran rysän päältä kiinni tarpeeksi vakavassa hakkeroinnissa, joutuu Uplink vapauttamaan sinut virastasi. Tämä tekee pelistä entistä mielenkiintoisemman ja painostavamman. Et koskaan tiedä, oletko turvassa isojen yritysten passiivisesta jäljityksestä, tai onko sinun kintereille lähetetty toinen hakkeri, jonka ainoana tehtävänä on tuhota urasi. Uplink-välittäjien kautta voit ostaa erinäisiä turvalaitteita myös omaan tietokoneeseesi, ja esimerkiksi itse tuo laitteen avulla pystyt hankkimaan itsellesi uuden elämän. Tämä tietenkin tarkoittaa sitä, että kaikki laitteistosi ja ohjelmistosi katoavat, jos jäät kiinni, mutta ainakaan et joudu astumaan agentin virastasi pois.
Tämä vuonna 2001 valmistettu hakkerointipeli on aivan täysin omaa luokkaansa ja idealtaan lähes uniikki. Tämä olikin brittiläisen Introversion Gamesin ensimmäinen tuotos ja sai pelaajien keskuudessaan erittäin suuren kulttiarvon ja tätä kautta yhä aktiivisena olevan modaajayhteisön. Tämän pelin vahvuudet tulevat äärimmäisen hienosta ja monipuolisesta käyttöliittymästä sekä tunnelmasta, jonka peli saa välitettyä pelaajalleen. Tuntuu, kuin oikeasti olisit hakkeri tekemässä äärimmäisen herkkävaraisia ja vaarallisia tehtäviä suurille yrityksille. Mikään peli ei ole vailla vikoja, eikä Uplink ole poikkeus. Pelaajakunta, jonka peli houkuttelee, on kieltämättä melko pieni, koska et tule näkemään mitään tekemisiäsi graafisesti, vaan luota täysin pelin teksteihin ja kuvakkeisiin. Muutamia pieniä bugeja löytyy vielä näinkin monien vuosien jälkeen, ja peliin olisi voinut lisätä esimerkiksi muistio, johon voisit kirjata salasanoja ja muita tärkeitä tietoja ylös. Vaikka nämä ongelmat tulevatkin melko selkeästi esille, kun peliä pelaa muutaman kerran, niin silti tämä erittäin vaikea ja koukuttava hakkerointisimulaatio on jokaiselle ongelmanratkonnasta kiinnostuneelle pakko osto. Autenttisuus sekä armoton sisältö saa pelaajan kirjautumaan sisään kerta kerran jälkeen ja yön pelaamisen jälkeen tekemään vielä sen viimeisen tehtävän Uplinkin työnantajille.